Tervehdys rakkaat ystävät. Oikein lämpimiä terveisiä Taklalta. Meillä on tänään teille tärkeää kerrottavaa. Meillä on esittelyssä nimittäin Takla Rocket varustekuivuri. Takla Rocket varustekuivuri on tarkoitettu urheiluvälineiden ja varusteiden tehokkaaseen kuivatukseen. Jokainen meistä tietää, kuinka innoittavalta tuntuu, kun ne urheiluvälineet ja varusteet löytyvät sieltä urheilukassin pohjalta hikisinä ja märkinä ja haisevat pahalta. Takla varustekuivuri poistaa tuon ongelman. Se nimittäin kuivattaa urheiluvälineesi ja varusteesi sekä sisältä että ulkoa, poistaa pahan hajun ja ehkäisee bakteerien syntymistä. Takla varustekuivuri on erittäin helppo ja nopea koota. Uskokaa tai älkää, niin meikäläinenkin sai koottua varustekuivurin 2 minuutissa kokoon. Sen jälkeen kun kuivuri on koossa, niin täältä löytyy tällaiset näppärät S-koukut, joilla voitte ripustaa urheiluvälineet ja varusteet roikkumaan kuivuriin. Nyt kun urheiluvälineet ja varusteet, meidän tapauksessa jääkiekko sellaiset, on saatu kuivuriin roikkumaan, kuivurin päälle vedetään polyuretaanista tehty päällinen. Kun päällinen on paikallaan, suljetaan vetoketjut, jotta ilma ei pääse kuivurista karkaamaan. Sen jälkeen napautetaan kuivuri päälle täältä alhaalla olevasta kytkimestä. Ja kuten näette, kuivuri alkaa täyttyä 74 asteesta ilmasta. Helppoa kuin heinänteko. Urheiluvälineet ja varusteet ovat kuivat alle tunnissa. Kuten huomasitte, Takla varustekuivuri on erittäin helppokäyttöinen ja se vie erittäin vähän tilaa, alle 4 verran. Lisäksi varustekuivuria on helppo siirrellä, nimittäin varusteisiin kuuluu tällainen kätevä kantolaukku. Koko varustekuivuri painaa ainoastaan 5,5 kiloa, eli jokainen jaksaa sen kuljettaa mukanaan. Varustekuivuri on siksi juuri ihanteellinen leireille, pelimatkoille ja turnauksiin.